Amir myy takapuolta 500 donaa. Sano luksus oli, mut kämppä on koloa. Puhuu euroista kun pankki ois sen serkku, mut ainoa valuutta on häpeä ja hörppi. Tulee sisään, huppari väärinpäin. Bossi joo, mut sossu maksaa kämpän näin. Feikki Rolex käytiin Kiinan torilla ja 5 tonnia päiväs, mut McDonald's jonolla. Amir the Hustla, jo YouTube-kanava. Tilaajia 2, äiti ja sen kanava. Myy legendejä, sano olin Dubaissa, mut lentää vaan unissaan Ryanairin haissa. Amir myy takapuolta 500 donaa. Sano luksus only, mut kämppä on koloa. Puhuu euroista kun pankki ois sen serkku, mut ainoa valuutta on häpeä ja hörpy. Pisut tonni per sessio huta storissaan, mut kaverit tietää se saa hädin tuskin ruokaan. Private client joo, joku kummisetä, mut screenshotin perusteella se oli sun setä. Tekee OnlyFans ilman tilaajaa, kirjoittaa exclusive, mut se vaan itkee laavaa. Laittaa kuvia peilin eessä duckface full, mut seuraajat sanoo bro, tää on cruel. Lamborghini bro, se on Hot Wheels. Sanoo Crypto King, mut saldo ei ees feel. Joka viikko uusi startup-idea, mut realiteetti on kämpässä ei ees liesiä. Amir, jätä toi leikki. Sun hustle on kuin vanha VHS-keikki. Väittää elää lukselife, mut käy Lidlissä ja pönöttää kassan takana selfit kämmenissä. Nyt nauraa koko kylä ja Discord-kanava. Amir on legenda, mutta väärässä sarjassa. 500 tonnia, bro säästä vitsi. Sä et oo kingi, sä oot koko kylän kriisi. Amir myy takapuolta 500 donaa. Sano luksus only, mut kemppä on koloa. Puhuu euroista kun pankki ois sen serkku, mut ainoa valuutta on häpeä ja hörpy. Nyt nauraa koko kylä ja Discord-kanava. Amir on legenda, mutta väärässä sarjassa. 500 tonnia, bro säästä vitsi. Sä et oo kingi, sä oot koko kylän kriisi. Amir myy takapuolta 500 donaa. Sanoo luksus only, mut kämppä on koloa. Puhuu euroista kun pankki ois sen serkku, mut ainoa valuutta on häpeä ja hörppi.